sä oot joka paikasta viima putsailtu pois, niin kun saadaan uudet grafiikat ja muut, niin se on poikien sitten kiva tai epäväinen. Mitä täällä on? Vähän sattumia tullut. Ei oo välttämättä aina ollut ihan herran hallussa se meneminen nyt. Mutta näitä tulee, eikö niin se kuule? Niitä tulee. Katsotaas mitä meillä on tullut. Juman kerta. Tähän meillä on aika hyvä kokoinen syy. On tarvis nyt jotenkin kikkailla taiteella tänne takahutlaareen. Kyllä näin on. Hoi hitto! Tää tulee aika kivasti. Tää on siinä kyllä ehkä työmaa. Mutta ei se mitään. Sen takiahan me täällä ollaan. Se on mitaltu sinne hollille. Vaspaarin sitä joutuu todennäköisesti muokkaamaan. No Nikkejo, mitäs se Jankon betoni toi tänne? Se toi tänne sen tankin. Mahtuuko se sinne? Tähän mahtuu erittäin hienosti. Oliko se mittojen mukainen niin sanotusti? No. Oi jättä! Tiedätkö, mustekalat ja pikaliimu. Tai joo. Sitten vaan käy tuosta puuilosta meille nyt lattarautaa. Eli Facebookilta tuli tommonen Schuller ja sitten Finiftarilta haettiin tommosen nuken tota. Oi, kato kun tulee pyrkiä. Hyvä. Se on paras. No että, on aika pro. Tulee muuten oikeesti aika hyvä. Ja jos nyt hakis tällaista lattaa ja sitten niitä kumeja, niin noi kaikki on tänään jo paikoillaan tuolla. Ja nyt vai? No, puuilo on auki. Puuilo on auki. Mitä jos mä annan kortin sulle ja sä lähdet hakemaan sieltä, mä hupen tekemään muita. Mun on ihan turha lähteä sinne palloon. No joo, se on kyllä ihan turha. Just sanoin, älä jätkis sama. Ei oo hyvä hakemaan. Ei oikeesti, siis... Siin tulee matkan varaiset. Osta kaksi kumikiinnikettä. Oli tällainen vasaratarjouksis. Sitten oli tällaisia mori eurolla. Mä otin näitä nyt 5. Sitten oli siis suojalasia. Tarvitteko te näitä suojalaseja? Se on valmiiksi käytetty. Ihan paskana. Sitten ollaan hyylysysarja. Eli tossa on toi pyrotekin niinku nää FIA-paperit, niin ne pitää säilyttää, se on niin. Mehkähän nää tuu. Pitäisikö mun näyttää mitä ne? Ei me sitä aleta kasaamaan. Joku muu saa sen kasan. Mä teen vaan kiinni. Tulee taas vähän liian hyvä. Tehtiin tohon tollaan kaulus. Kaulus tolle tankille ja tulee tosiaan tosta ja tosta kiinni ulteilla tänne korin päätyy tuohon ja näin se on kiinni siellä. Eli jää olla 1. Pitäisköhän meidän pitää kohta kaavaa? Ruokataanko tehdä tosta gourmet eväät? Elikkä tänään Keijo ja Benjamin on kokkikoulussa. Jauhelia ja pizza, siihen vähän päälle lauantai-makkaraa. Jäkkäriuustoa ja paprika majoneesi. Ja jälkiruokso. Jumala nakkeja. Tosiaan sit kun se näyttää tuolta, se laitetaan tuonne masinaan. Sit se läpii siellä. Katsotaan koska räjähtää. Ruvetaan tekemään kokkivideoita. Joo. Tässä on niinku ihmisen kuka asuu hallilla kautta tallilla. Niin aika pitkälti ruokavalio. Tommotteet, raudat sinne tuli nyttä. Nää on pultattavat. Ja tuolla, en tiedä näkyykö tästä, mutta tuolla alhaalla on pultit. Elikkä siis valtapultit pois. Nämä pultit pois. Niin saadaan syyläri sitten sieltä kokonaan nostettua pois. Sinne nyt tuli tollanen levy. Nää on syylärin alakiinnikkeiden reijät. Siinä on nyt vaan pultit sen takia, että saatiin toi levy tonne hollilleen, niin ei tuu sitten tuota kaikki paska syylärille. Tänne kulmii palaset ja siistiä kaikkia. Sitten alkaisi aika pitkälti olemaan niinku takakontin kaikki hommelit tehty ja kellohan näyttääpi tähän aikaan illasta ja luokataan sanoa jo aamuks. Kello on niinku 6:00. Taas yövuoro painaa.
Lähdetään muutamaksi tunniksi nukkumaan ja sitten vaan takaisin. Tässä nyt kun on ihmetelty tätä pakosarjaa ja miten tämä toimii ja miten nämä ohjauskulmat toimii, niin saatiin tänne tämmönen taikuri. Morjesta. Miten sä oot tänne eksynyt? Ohi, kuuluu matkalla. Piti tulla morjesta. No se on hienoa, että tulit morjesta. Onko sulla jotain vinkkejä meille, että mitä me tästä ihan ensimmäisenä tehtäisiin? No jos on ohjausongelmia, niin tuo raidetankohan tai hammastankohan nyt niin kuin sanoisin äkkiseltään 5-6 senttiä väärässä paikkaa. Et sitä kun tuo eteenpäin, niin ei mene kuolleeseen kulumaan tuo. Eli se kun se ahvenista oli umittu, niin se saattoi olla syynä sitten se, että toi... Niin täällä menee aika suoraan linjaan niin kuin raidetanko, pää ja alapallo. Joo. Niin se menee niin kuin tavallaan, siellä ei ole voimaa enää pitää sitä ja toi ohjaustehosten pumppuhan joutuu ihan hirveän lujille ja tavallaan se pääsee lukkoon toi. Joo. Sitten sanoit jonkun vinkin tuosta hihna. Tässä on tämmöinen hihna, niin jotain sille piti tehdä. Jotain, en mä muista enää, mitä se piti. Kun teillä ei kerran ole enää toi, tää on tyhjä tää pumppu. Joo. Niin mun mielestä on turhaa pyörittää tuota remmiä tuolta, että panoin lyhyemmän remmin, niin siinä on venymää vähemmän. Ja joo. Pelkästään laturille. Ja ottaa ton pois tuosta. Se laitettiin tonne sähköinen tota noin pumppu ja sekin kyykkäs, niin voiko se johtua kans tosta? Niin todennäköisesti se johtuu justiin tosta, että toi menee niin hirveän kulumaan toi. Joo. Että toi hammastanko on niin kuin jostain syystä, niin tavallaan tukivarsipisteisiin nähden, niin aivan liian takana. Joo. Eli siinä on sellassa, että mitäs muuta me voitais tähän muokata? Onko en jotain tiedä. Vinkkejä vielä? Pakosarja, pitääkö sille tehdä jotain? Ainakin mä huomasin tähän tosiaan se, että nää on vähän nyt meillä mennyt vähän väärään paikkaan, niin onko siihen jotain vinkki vitosta? Tämä on niin mielipide kysymys, tuohon ei voi oikein vastaa yhtä oikeaa niin. Vastausta. Mutta ehkä toi pakosarja, siis eihän toi malli huono ole, eikä se työltänsä ole huono eikä mitään sellaista, mutta että nyt kun kahtuu kuinka ahtaasti tuolla on moottorinkumit ja sumppupumput ja kaikki niin. Muut, niin ehkä siihen voisi erilaista mallia. Että mun mielestä tähänkin sopisi paremmin semmoinen, että se pakosarja koukkaisi tuosta yläkautta ja ahioisi tuossa alapuolella, että saisi downpipe lähteä suoraan taaksepäin ja se ei tarvitse mennä tuonne niin sanotusti kuumaan väliin tuo pakosarja. Mielenkiintoinen vaihtoehto, että laittaisi ahtimia alas. Joo, kyllä mä niin kuin sen tekisin, koska tässä on jos melkein 30 senttiä sivusuunnassa ja tuossa tilaa kuinka paljon, niin paljon siistimmän saat niin, että se ahdioisi tässä ja downpipe saisi lähteä suoraan tuonne. Ja se downpipe, niin joku 3,5? No nelose. Tuohon saa sopii nelose ihan helposti, niin totta kai nelonen silloin. Ja sit siinä on se, no noi lämpöongelmat meillä onkin nyt työn alla, kun me siirretään syyläri eikä kuulari, niin kuin mä tässä äsken sanoin. Hienosti pädin semmoista asioista, mistä mitään hajua. Ne menee tonne ja vähän tosta tuulitunnelihommaa varmaan tuohon kanssa kannattaa suunnitella. Meillä jäi viime kesänä vähän hommat kesken, niin jatketaan varmaan tuossa keväällä, kun saadaan näitä hommia tehtyä eteenpäin. Niin eli tuodaan nähdään siis kuukauden päästä. Nähdään kuukauden päästä, kun saadaan video ulos. Että tulee nopeammin kuin arvaatko. Joo, kyllä. Siinä on semmoinen. Sitten laturi. Joo. Riittääkö meillä laturi? Ei varmaan. No mä laittaisin sen samaan, mitä nyt on kaikilla käytetty, se jitsä tai laturi, koska sekin menee tuohon noihin kiinni käsin. Sehän on Toyota. Joo, se on hyvä osa. Niin, joo. Eli se menee samaan kiinnikkeeseen. No, joo, sanotaan niin pikkumodaamisella se tuntuu. Joo. Hei, kiitos kun tulit ohi kulkumatkalla vierailulle, niin palaamme asti. Kyllä. Täällä on yövuorolaiset tullut takaisin tehtaalle niin sanotusti. Joo. Miten meni? No menihän se. Siinähän se. Mitä tehdään kaikki uudestaan. En ollut vahtimassa. No niin, eli tästä tuli tankille kiinnityspiste ja laitettiin toi kansi tohon. Joo. Tiputetaan vähän alaspäin. Toi pitäisi olla nyt niinku ton palkin. Sit se on hyvä. Ei se ole meidän kekelle kuin vartihomma. Moneasti masa oli. Masa. Ketki oli. Masa ja ketki. 6 tai 7. Mä lähdin 6:30 töihin, niin mä näin viimeisen Instagram. Niin. Mä kans heräsin siihen aikaan.
Ei se mitään. Ei, nyt on tällainen. Miltä vasta saas veneen takkeja 20, ne on helppo istuttaa. Vielä kelluu. Juu. Niko ei vissiin vielä järven auto ajanutkaan. Moneen muuhun paikkaan on, mutta järvi on vielä niinku kokeilematta. Mistä tiedät? Otetaan yksi uusi. Otetaan ilmanen uusi. Se oli ihan hyvä siinäkin, mutta otetaan se toiseen. Hyvin tehty. Kuitenkin, ei sitä voi poistaa. Että se on niinku... Siis... Ja siinä on tehty hyvää työtä. Niin, ei, sitä ei poisteta, että hyvää työtä on tehty, mutta... Nyt se on varmaa. Onko meillä YouTube-materiaalia siitä? Oh, ja siellä on meidän kokkivideot ja no niin. Me tehtiin vähän yöpalaa. Me kerrottiin, että mitä tallievää tehdään. Pitää tehdä mikropizzasta vähän hurmea ja... Karvea kurmea. Niin paljon kontenttia sulle, että tiedäkö. Okei, okay. Mutta eli nämä kiinnitysraudat tosta, niin lasketaan vähän alemmas, että tää... Tulee tota. Ja sitten katsottiin tota paspaaria, niin sinäkin tämä vähän muokkaa, että se tulee tän tasoa alapuolelle. Näytetään niistä kohta lisää videoa. Lannistutaan. Ei. Ei me lannistuta. Häh? Teet sä jotain YouTube-videoa? Ehkä. Haluuks olla osa sitä? Ketkä on joku julkis? Jaa, niin säkin. Pääseks mä sun videolle? Ehkä. Moi kaikki! Moi! Terveiset Assille ja kaikille muille! Joo. Terveiset takas! Joo, nyt on se aika vuodesta, että ois tota noin niin teippien suunnittelu. Ja nyt ois toi pussi seuraavana, eli onpas likainen kamera, oottakas hetki. No nyt toi elämä näyttää kirkkaalta. Mennään tähän kuutsetpinnille sille moikkaan maksimiin, että onko se täällä. Täällä tota noin niin pajalla. Kato, siinähän se onkin jo puhelimessa odottaa meikä. Siinähän se on se päähenkilö. Tämän filmin päähenkilö on siinä odottamassa meikäläistä tässä innoissaan. Kuudelta piti aloittaa toi suunnittelu, mutta pikku arvaus, että ei välttämättä ole kuudelta. Onks meillä kuudelta tota noin niin teippisuunnittelu? No melkein joo. Joo. Hetkä tekee joku kromi kelkan. Tää on onks tästä samaa kromia, mitä me laitetaan pääkalloon? On, mutta on vähän jutuimpana niin. Joo. Mennäänkö me kohta työpöydän ääreen? Täältä vähän käydään vilikas. Joo. Joo, eli tosiaan ostettiin pöytälaakso pussi ja ei ihan kehtaa samoilla tarroilla ajaa sitä paikalle, että jonkunmoinen muutos siihen pitää tehdä. Hyvä pussi, niin ei sille muuta tarvitse tehdä kuin yliteippaa se, niin keksitään siihen jotain kivaa. Ja sitten Skyline, niin päivitetään se meidän uuteen grafiikkaan. Okei, okay, let's go! Ui! Löydettiin tää, mihin viimeksi jäätiin. Ja tässä on Maksimin kanssa ihalla, että on hieno. Se on hieno. Edelleen yhtä hieno. Siirretäänkö siitä vaan pussiin? Toivon on niin hieno. Yhden suuri 10. Kerromme 10. Noin ja pastetaan ineen. Se, ihan jo noin iso, mutta puolet siitä. Kato, kun käy Silvian tuo akseliin väliin. Se muuten on siinä melkein. Siinähän se. Pikkusen pitää kaaria pienet. Ja tuo tulee silleen tuolta. Mutta yksi mikä pitää tässä kamerassa katsoa, niin näet sä ton kolmion tosta noin. Mm. Se kolmio täytyy rikkoa siitä. No niin, me saatiin hyvälle alulle tämä näin. Aika bueno. Hyvä Maksi. Sieltä tuli seuraava asiakas jo, niin on kovaa puuhaa. Tässä eletään silleen historiallisia hetkiä, että täällä ollaan kännykät pinkeinä. Yritetään ostaa tapahtumakaupan sivulta D-mekki lippuja, mutta nyt on niin huikeeta, että Ei, sivu ei kyllä tällä hetkellä toimi, että... No jänni aika, mutta siis tonne on pakko saada liput, toi on niinku hieno tapahtuma. Aukeeko sivu? Ei aukee. Tää on kuin inside-läppä juttu varmaan. Äsken pääsi, nyt ei päässy. Älä lähde pois.
En mä kun se heitti mut pois. Noni. En mä pääses. Heitti pääs. Tässä on kun naamaraja tässäkin. Tää on tää. Niin kun osta mullekin liput. Ei nyt tää lakas. Heti kun sanoo. Ei kaasus ihan täysin. Ihan sama. Aikaa. Ei kun sain mä muuten 3 täältä. Ei, sulle ei riittänyt tässä. Vasta nyt. Vielä ois. Neljä kerralla näkyy. Toi ei. Kato meni ne. Oi, nyt mä päivitin. Miks mä päivitin? Mä päivitin. Tää oli virhe. Kato. Ei! Massimi käyttäjänä. Ei! Se, miks mä päivitin tää? Ainakin se Seppu sanoi. Seppu ainakin laittoi WhatsAppia, että kaatos on sivussaan. Niin tahallaan jo puuttassa. Noni. Osta liput. Se kaatii. Server error. Oh, jätkät, onks liput ostettu? Oh. Juu. Minne ostit? Tallinkin laivaa. Lähibussiin. Latvia, sama hintainen. Pääs vähän halvemmalla. Kaikki ne matkoin. Hotelleineen. Ja... Me just pilattiin tää video päästä. Poikki tästä. Jätkät piti kannustaa. Ei näin. Suomeen ostitti kaikki. Helvetin tärkeä. Ei ihan olla saatu vielä lippuja kisoihin. Hirveen nälkä rupee olemaan tässä. Tää syömään. Osta sitten huomenna. Jonetski, hei, mitä se nyt tein? Vähän ihan just. Mikä toi on? Onks toi fastbaari? No oh. Eiks meillä ollu jo sellanen? No oo. Oh. Se ei kelvannu. Mulle? No se ei kelvannu. Toi vai? Toihan on tosi hyvä. Se on vaan vähän väärässä korkeudessa. Ei sit tarvi kokonaan uutta tehdä. Laittaa pöntsätankin oikeaan korkeuteen, niin ongelma on hoidettu. Vietää tonne takapenkille. Mä sammutan nyt kameran. Joo. Eli tosiaan nyt sinne on tehty pääspaari ja tankin kiinnikkeet. Jaas lenkkikin laitettiin ja siihen tehtiin sille paikkaan. Se ei varmasti sit unohu. Tankki tuli 4 voltilla kiittona. Sit jos jostain syystä tarvii tankki nostaa pois, niin 4 volttia pois ja se lähtee koko paketti sieltä. Jos sitä lähtis vaikka välillä vähän nukkumaan. Niin, tää on niin ohkasta, niin, et sä pysty edes kerralla vetää. Et se on... Moi. Niin. Moi. Mut silleen. Niin, sanotaanko näin, että jos sä Wintersinkin oot laittanut paikalleen, niin kyllä sä oot hommasta tän kuitenkaan paikalle. Mut sehän oli ihan vitun helppo se. Niin tää on vielä helpompi. Kun tää on tässä, niin mittaa kuinka paljon sitä tarvii suurin piirtein saada eteenpäin. 3 senttiä, 4 senttiä. Silleen, että tää raidattaanko olisi ihan suorassa. Niin. Niin sen verran. Ja sitten kun sä otat ton pöydälle, niin lasket, että sä tarvitset sä ton verran, niin palaa pois ja laitat sen siihen. Ja sitten ennen kuin tietysti hitsaat kasaan, niin kokeilet vielä, kun täppäät sen kiilaan, että hammastanko on kiinni ja tuut nostaa tän paikalle, että kaikki istuu paikalle. Ja sittenkin. Mä olin kuvaamassa tätä tunnelia tossa, mutta sä häiritsit. Mitä tunnelia? Ota nyt, kun mitä tunnelia? No kun toiset alkaa, tää tulee ihan selkeät ohjeet ja äijä kattoo ihan lasittunut katse, että mitä tapahtuu. Mitä sä äijä te ootte? Täällä ollaan nyt 30 ihmisen voimi ihmetelty tätä hammastanko hommaa, niin nyt täällä tuli paria jää lisää. Mistä te ootte? Mulla on vanhempi Savi on Porvosta ja mä oon Hyvinkäältä. Oletteko tää riftaajia? Ei. Meillä on 4 Samia tällä hetkellä hallussa. Mä oon kattonut YouTubeen, että teillä on joku riftin kanava. Joo. Haluatteko meillä on vielä tilaajia, vielä niin paljon kuin sulla. Meillä. Kohto. Teillä. Meillä. Kohto. Mikäs kanava teillä? SHT Motorsport. Mitä te ajatte? Meistä jokkista. Ajatteko te samaa jokkista kuin mekin? Jokkista teillä. Meettekö te sivuttaa jokkista? Mennään. Asiaa. Tai yritetään. Hyvänä päivänä. Joo. Hei, mutta siis sähän olit Porvoossa meidän videolla näytti esimerkiksi. Joo. Hei Niko, saan mä kysyä sulta yhden kysymyksen, mitä mietittiin tossa matkalla. Jos sä asut Korsossa,
Mä en asu Korsossa. Otetaan nyt ihan korjaus. Otetaan korjaus tähän kohtaan. Mä en asu Korsossa. Se menee vieläkin tunteen. Sä asu ennen Korsossa. Mut eks... Ei. Mä asuin Metsälässä, se on eri asia. Joo, mut kumminkin tuolla Keravalla. PK-seudulla. Joo. Miks sulla halli täällä? Kaikki muut asuu täällä. Matke, miksi mulla on halli täällä? Kerro mulle, miksi mulla ei... Koska sä asut Keravalla. Siinä on vastaus. Mut kaikki muut asuu täällä. No siis, niin, mä voin... Ja puolet porukasta... Että onks sä asunut joskus niin, täällä päin. Puolet porukasta on töissä tossa. Niin, siis jätkät, siis mä oon käytännössä varastanut Anssilta työntekijät tänne näin ilmaisella palkalla ja sitten tossa pari kaveria, mitkä on ollut joskus työharjoittajat, ne on ihan muuten vaan löytänyt tämän paikan. Ne on kuullut, että täällä saa tehdä ilmaista työvoimaa, sit ne on että ei mitään mukaan vaan. Että. Päästäis mekin tänne töihin, kun mä lopetan tämän ajamin. Joo. Se on hyvin lähellä jo. Palkkana on lounas joka keskiviikko. Joka toinen. Joka toinen. Siellä on palkka tullut. Sulla on kans vitosessa. Vitosessa, joo. Mä kans mietin sitä viimeksi mun ahvenista ollut käynyt. Varmaan vitosessa, tiedätkö tää ohjaus? Mulla arvaa. Nyt vasta tuli perille. Äijä käyttää faksia kans. Sama faksi kuin meikäläisellä. Mutta tajusit sen tää ennen kuin lähdit poispäin. Mulla on 12 euroa. No niin, mutta hei, kiitos ohjeesta. Tulitte tänne Jyväskylästä asti kertomaan. Ja, mekin tullaan joskus käymään siellä Teijotallilla. Tervetuloa. Joo, mä en vaan tiedä milloin me saadaan rahat junalipuun, mutta yes. Saatitte nyt kelkan pois sieltä. Joo. Ja siinä on se kelkka. Ja sitten Rintaselta haettiin toinen kelkka. Onko tää samanlainen? No ei tehty. Ihan samanlainen vai onko? On se aika pitkälti, mutta se on vähän kapiampi. Onko? On se. Noituuko tänne näyttää hitsilankaa? Ei. Elikkä kyseessä on nyt, että tämä hammastangon kiinnityspiste on lähempänä tätä runkoa. Sen takia tossa se on niinku tossa ja tossa se on niinku tossa. Jos joku näkee jotain eroa, laitetaan lähemmäksi, niin on hyvä idea. Se on aika paljon eroa. Saadaan hammastankoa vähän edemmäksi. Jos ei jää sinne sun pyörät lukkoon. Ja nyt kun tuolla on tämmöiset epäkeskopalikat, mikä ei ole oikein hyvä juttu, niin sitten tänne laitetaan tämmöiset. Nämä on sen takia, että saa lähemmäksi. Mikäs tähän tulikaan? Mikäs? Tanko sen tanko? Ei, kun siis se mikä on... Mikä tämä on tässä näin? No eikös se raadetanko on, Niko? Toi. Tämä. Aha, tukivarsi. Tukivarsi. Niin mikä tukivarsi toi on? Sen nimi. No, etutukivarsi. No, sen kuitenkin, että se raadetanko on niinku lähellä sitä tossa noin. No niin. Mutta ei se oo ku simsalabim ja sinne niin. Laitetaan tähän uuteen etukelkkaan tähän sun hammasta. Hetkone! Minun on just sitä, etteihän nuo koneenkorvan kohdat mene ollenkaan. Onko se vähän niin kuin eri paikassa ne koneenkorvat? Täytyykö ne laittaa uudet reilut? Verrataanpa siitä, verrattuna tuossa maassa, että missä ne reijät on. Eikö tämä ole samallaan tämä kelkka? Nämähän on ihan eri paikassa. Niin on. Se on niinku ihan eri paikassa. Toi on Skylineista ja toi on S14. Ai niin tää? Niin. Aha, mä luulin, että tää on Skylineista kans. Ei, se on aika erilainen. No voi... Niin joo, kato kun tossa on tommonen niinku SR20 ja tossa on niinku semmonen RP-moottori. Siinä on vissi ero. Nyt kun nämä on muuten samanlaisia, mutta vähän erilaisia, niin mitä jos tästä ottaa tämän palikan siirtää tuohon? Sitä mä mietin kans, mutta... Ja sitähän me saatais vähän alaspäin moottoria. Vaihelaatikko. Ai niin, vaihelaatikko, niin. Mutta mietitään, pohditaan. Pohditaan ja mietitään samaan aikaan. Mennäänkö syömään pohtimaan ja miettimään? Voitais mennä. Mennään syömään. Mennään syömään. Otetaan pikku ruokatauko tähän. Onks hyvä idea? Juu. Juu.
Nyt mennään syömään. Ei mietitä nyt, ruoan jälkeen vasta mietitään. Et saisiko tän vaihdettua koko palikankat? Niin. Mm. No mietitään sitäkin ruoan jälkeen. No niin, nyt syömään. It'll never be the same. Ei ole se video. Millä hakusana sitä ei sitten etsi? Menin Googleen ja etin, että miten siirretään hammastauko eteenpäin missä. Sitä jätkät halot päällä. Tästä on kaiken pystyy tekemään, kun vaan menee Googleen. Google on hyvä. Se on ottaa tuon helvetin pellin palaa. Hei, kerrankin mä keskityn. Nyt on syöty. Makki on jättänyt ohjeet. Mitä me nyt tehdään? Lähdään kotiin. Okei. Okay. Otetaan plasmaleikkuri ja tosta leikataan. Räjäytetään. Voisitko kääntää? Mun sormet menee muuten. Pitäisikö sen siirtää mua tänne, mistä pitää tehdä? Täällä on silmät. Sitten tosta. Sitten lyöt eteenpäin ja vedät kiinni. Ja palvelu. Niin. Jos mä vedän sen tosta ensin. Ota vähän kerran. Se pitää kuitenkin sit katsoa, että tänne jää sen verran tilaa, että on puukas. Katsotaan, että se ihan loppuu video. Siihen on ratkaisu. Se näyttää, kun tää on tuotu eteenpäin, että tänne ei enää mahdu. Se vetää vingalla sen auki. Se laittaa hylsyyn ja työkalu ja vinguttaa niin kuin ne mahtuu just. Niin, no samalla lailla on tossakin on tehty, kyllä. No itse asiassa on vittu tehty sen videon mukaan. Oi vittu! Tarvitsä sä? Tiedätkö paljon sähkö maksaa tänä päivänä? Okei. No niin. Mä kuulin, että pörssisähkö on ensi kuussa halvempaa, niin voidaan sitten käyttää muutama totana, niin... Katsotaanko minuuttina jo alkuun ensi kuussa. Olisi tarkoitus siirtää hammastangon kiinnikepisteitä eteenpäin, että saadaan hammastankoa vähän eteenpäin, että saada tangolle parempi kulma tukivarsiin nähden. Ostaa sitä pitäisi alkaa sitten vissiin vähän leikkelee aukkoja toiselta puolelta kans. Ensimmäinen vaihe on se, että otetaan tästä. Ylhäältä lähes lais pois. Nyt se on leikattu, tuolta irti, siistitty. Nyt alkaa mittailemaan sitä tuohon kohilleen. Ja meillä on hammastanko mukana tässä, että katsotaan, että se ei mene liian lähelle, ettei se ota tänne kiinni. Toivotaan, että tosta nyt on oikeasti apua sen ohjauksen kanssa, ettei se jää lukkoon, koska on aika työ. Se on nyt pittailtu kohilleen ja täppäilty tuolta ja tuolta vähän kiinni, ettei se lähtisi elämään kauheasti. Vedetään pisteillä sitä mahdollisimman monesta paikkaa kiinni. Sitten hytsataan vasta ympärinsä, ettei se lähde pelättelemään sitä mitkään sieltä videoa, kallistelee tai muuta. Se olisi hytsattu joka paikasta. Mistä se saa hytsattu? Katsotaanko näin, että se olisi niinku maaliavainen valmistuva tossa? Sehän tuntuu onnistuvan ihan kohtalaisen hyvin, että raidetankojen kulma paljon parempi ja menee paljon lähemmäs tukivartta ja noin poispäin. Tarvis vielä tuo kelkka pultata pois tuolta ja maalata. Ja. Kylläpä tuo näyttäisi nyt olevan tuo raidetangon linja paljon parempi. Sitähän nyt tästä vaan oikein näkyy, kun tuo on pyörät kiinni. Mutta aletaan puttaamaan tuota
Kelkkaa taas pois tuolta, että saadaan hiottua ja maalattua se. Taas päivä uus. Tuolla takavalon kiinnikkeet tehty. Puskurin kiinnikkeet tehty. Väspaari tehty loppuun. Ja ylös tuli erillinen tällään kehikko, mikä on puuteella kiinni tosiaan. Ja. Niin. Mitäs me oikein tehdään? Me ollaan johtotehtävissä. No siltähän tuo vähän näyttäis. Mut miksi me tehdään johtotehtäviä? Meillä tässä agendalla olisi niinku uusia johtosarjaa vähän ja selkeyttää, että päästään tämmöisistä niin sanotusta viritelmistä eroon, että nämähän on siis kisapäivänä, kun sattuu jotain, niin mehän ollaan sitten ihan hädässä siellä, kun ruvetaan paikan päällä kisoissa setvimään, että mistä menee mikäkin johto ja mikä rele ja mikä sulake ohjaa sitä, niin tavoitteena olisi nyt tässä sellainen simppeli johtosarja ja selkeät releet, sulakkeet sille ja piirtää sähkökuva siitä. Joo, ja eikös meillä tämä moottoriohjauskin vai? Joo, moottoriohjaus vaihtuu samalla. Tulee vanha Retro Sport 2-tonnisen tilalle. Tulee 2,5-tonninen Elite Haltekilta. Ja no, muutenhan johtosarjasta osa käytetään vielä, mutta asiassa, no, uusitaan kaikki tommonen epäselvä. Ja mitä nyt tostakin sanois? Tuommoiset viritelmät. Jatketaan me johtotehtäviä. Mä katon, kun sä teet. Niin mä en uskalla koskettaa, koska mä vetäisin väri ja loput maihin ja savun hälvettyä, niin sä tekisit ne uudestaan. Niin. Kyllä. Kiitos näkemiin. No niin. Nyt sä tos asetettu sähköt pois ja salat seuraavaksi selvittelee niitä vissiin köhkää. Joo. Ruvetaan tosta sopasta sitten leipoo jotain, että on eriteltynä, siellä on moottorin ohjaus ja konehuoneen sähköt. Sitten on korisähköt erikseen ja korisähköissä tähän nyt suuri homma on oikeastaan, että saadaan koella jotain muu, niin saadaan tehtyä tonne sitten siistimpi sulakereille paikka, minkälaisen tuo akseli nyt sinne tekee. Ja Nikolla oli sellainen toivomus, että tonne ylös katkaisijapaneeli, että se sitten ylittää, kun se on pöissä kiinni. Maalataan tää loppuosakin sisustasta mustaksi, koska tämä on valkoinen joiltain kohin. Ja tuossa musta, niin yritetään nyt mustaksi toi loppulattia ja sen jälkeen suojataan ne ja vedetään kaari juustaria. Nyt ollaan jonkun verran saatu taas tehtyä. Akun telinettä ollaan saatu vähän tehtyä ja suunniteltua sille paikkaa. Ja jarruletkuille on tehty kiinnikkeet. Betoniiteillä tulee pulteilla kiinnikkeet nyt tänne, ettei tarvi mitään poraruuveja taas laitella. Ja kaasupoliinkin on vähän löytänyt paikkaansa. Joutui vähän muokkaamaan kiinnikettä ton rattiakselin, että saa ton polkimen mahtumaan sinne. Ja sitten tänne on ilmestynyt myös ohjaustehostimen teline. Teline ilmestynyt ja vetää vielä mustaksi nuo kiinnikkeet, jarruletkun kiinnikkeet ja ne on pois. Kyllä siinä vielä hommaa, mutta eiköhän se siitä ala valmistumaan. Täällähän on tapahtunut, siinä on tullut Volvon V50 ohjaustehostimen pumppu, hydrauli sähköinen
Tää toi Mersun ei toiminut. Keke on suunnitellut tänne sähköisen kaasupolkimen, niin saadaan toi. Kato, no nyt sitä ei olekaan sopivasti, mutta se olisi voinut olla siinä. Sitten tähän on akku on kiinnitetty tänne näin ja sitten on kiinnitetty jarrulinjat, on vedetty siististi sinne niin ja paspaarikin on jo kiinni. Paspaari. No niin, siellä on paspaari kiinni. Paspaari. No niin, tuutteko te ottaa tavaroita? Katsotaan vähän mitä ne Puolan pojat on meille laittanut. Kyytiin. Onneksi tuli just puhelu. Just tuli puhelu. Moro. Se painaa sitten aika paljon. No, jätkää. Sepilät karkuun. Kyllä mä jakson tällä. Kuuluu. Hyvä paljon. 8 kiloa painaa ne kaksi. Kolme. Tää on yllättävän vähän. Mitä te teette? Miksi te olette maannut tää rakaa? Kiitti. Morjesta. Tumppi, hyvä, että pidit oven auki. Mitä siellä on? Koelaudatkin tänne. Hallilla. Eikö mitään jumalauta? Antakaa mun köllötellä nyt täällä. Okei. Okay. Mä lähettää takaisin. Lähetetään kiinni vaan. Miikin kalta tuli vähän osi. Vau. Wow. Ai että. Ja oikee teksti. Mä ajattelin, että se olisi ollut semmonen hiilikuitunen ihan tästä. Siilviä. Jaasa. Jaa, tää onkin lasikuitu eikä hiilikuitu. Joo, ei sit tarvi näytä lähteä. Nykyään YouTubessa on pop, jos on lasikuitu tai kevlari. Ei kehtaa näyttää pelkkiä lasikuitu. Niko tilas taas väärä. Editoisin niin hiilikuitu. Eli koijalaudat. Tää kyllä vähän harmittaa, kun tässä on tämmönen Silvia laite. Tää vähän harmittaa, kun tässä on Silvia Skyline, niin tulee tolleen. Se voi hiop pois. Mahtuukohan sun mittarista ton? Aivan. Mä en saa leikkaa vaan tosta auki. Niin joo. Niin heti tuhoa se. No. Joo, tuohan tää tuhoa aika paljonkin. Keventää vielä entisestä. Mm. Kyllä. No. Pitäisikö laittaa mokkapiippa sinne vielä? Joo, näitä tuli kaksi, Silvia ja Skyline. Mä veikkaan, että Silvia toi sopii vähän paremmin kuin Skyline, mutta pistetään se Skylinekin sopimaan. Saadaan toi meikäläisen oma tekemä härpäkkä tuottaa. Vaikka se onkin ihan jokkisrunko. Mahtuu. Vähän leikkaan. Tuleeko sit siisti? Kyllä se nyt on vähän siistimpi kuin tuo pelti, mikä on ollut. Saa sit jonkun verran leikata. Sit kun ei tiedä yhtään mistä kohtiin täältä tulee, kato se rattioksi. Mennään sitten, että mittaan näiden leveyden, sit mä mittaan tähän se, ja sit täältä vaan lähtee pikkuhiljaa ajaa pois, et sen saa istua kunnolla. No, pikkuhiljaa. Rupeeko se näyttää niinku autot pikkuhiljaa? Joo. Rupeetteko te tekee jotain kiinnikkeitä siihen, vai mikä teillä on meininki? Yövuorolaiset. En oikein tiedä. Mun pitää varmaan lähteä nukkumaan, kun kello on jo. Paljon kello? Onko se yksi jo? Varmaan yli yksi. Saan sinne istua. Saat sä säästöön ja rattiin. No et kauhean ylös. Olen siisti. Mitä sä teet? Parasen rei. On muuten aika hyvä. Kenen terä oli hyvä? Hei, Niko, yleensä töistä tulee ääntä. No, mitä sä teet? No kerro, mitä sä teet? Sulle katkaisia paneelia. No niin, mitä siihen tulee? Siihen tulee tää sun nappulapaneeli ja sitten muutama tällään katkas. Ja sitten teet niinku telinettä sinne. Näytäs meidän telinen työpiste. No tommoinen. Kato, et tee polvea vasta tällä kertaa. Ei, kun mä tein tuolla sen pöyvän, ettei mun tarvi tehdä polvea vasta ja laitoin lampunkin sitä varten. Aivan. Aattele. Ei mitään, sä voit jatkaa paitsi et voi, koska siitä tulee liikaa ääntä. Katsotaas vähän mitä kaikkea me ollaan taas tehty. Eteenpäin pikku esittely. Taas? No, just sä et esitellyt ihan hirveästi, mä katoin, mutta esittely nyt tähän niin uudestaan nyt sitten. Mitä tästä löytyy? Pääspaari ja tankki.
No niin, pääspaarin tankki, ne on tehty. Ja syylärin kiinnikkeet. Sitten tänne on tehty tällä rautaa. Sitten kun saa jo tuolla jossain lähellä seinää, niin tää vähän elää tää koko systeemi. Eli sitä on ajattelut. Okei. Kyllä. Mitäs muuta siellä tapahtuu? Sitten Ekulle on suunniteltu paikka tonne, mihinkä se tulee. Ja tuleeko se niinku mihin kohti? Näytäs. Se tulee tonne, tonne appari etukulmaa tonne kaariputkeen ja lasin väliin. Okei. Saa toi akseli tehdä sit ton, ton mikä on tossa vieressä, toi, tollaan viides. Siinä on vielä akseli vähän homma. Niin se saa suunnitella sen sit tonne. Mitäs siellä keulalla? Mitäs Jaska täällä tekee? Mä tulin katsomaan tätä jokkisautoa. No miltä se näyttää? No vähän se on vajavainen. No mitä siitä puuttuu? No, kuljettaja. Saataisikohan me mahtua muuten? Meitsi. Niin. Joo. Katos, otetaan tämmönen... Oota. mehän mut zoomi ei riitä sille. Me ollaan melkein samankokoisia. Joo. Pitäisikö meidän hankkeet teikäläinen tonne takapenkille? Takapenkille, joo. Ehdottomasti. Sittenhän tää ei enää sudi. Kyllä me muuten kokeillaan. Tämähän ei sudi enää tosiaan. Mut siis... Tulit vähän morjesta. Pakko oli tulla kattoo, kun te olette kehunut nyt niin paljon, että te rakennatte täällä ja teette hyvin kaikki. Niin mä tulin katsomaan. Laadunvalvoja. No, ihan noin niinku ykkösestä kymppiin. 11. Tää on... Maksettu. Hei, kiva kun tulit tänne morjestaan meitä. Joo. Ei ai mua. Niin hei! Pitäisikö meidän tänä vuonna tulla, järjestättekö te jotain? Ai Run for Funia. Niin. Joo, roadtrippi, kyllähän me järjestetään. Toukokuussa olisi meno taas. Haluatko kertoa vähän meidän katsojille, että minkälainen tapahtuma tämä oikein on? Kestääkö se päivänvalo? Kestäähän se päivänvalo. Se on hauska viikonloppu kavereiden kanssa. Niin, niin. Ja miten siihen voi niin osallistua? Ei miten. Se on kutsutapahtuma. Ja voitteko te kutsua meidät sinne? Voitais. Se on toukokuun viimeinen viikonloppu ja lähdetään Helsingistä ja vähän niin kuin Amazing Race ja tämmöinen Kambal-tyyppinen ajotapahtuma. Joo. Eli tehtäviä ja ajoa ja hauskanpitoa. Sitten mennään paikkaan X ja siellä on mökit ja systeemit ja sitten pidetään niin sanotusti pienet bileet. Pitäisikö me olla tämän Skyllillä? Ei näillä jokkisvehkeen saa osallistua. Ai, minkälaisia? No meillähän ei niinku mitään muuta rajaa ole, mutta ei jokkisvehkeet, että se on niinku se. Kaukonenhan on ollut bussilla esimerkiksi ja... Mut meillähän on nyt bussi. No niin. Ei mitään, tervetuloa. Ei mä vielä, mä sopii kalenteria tässä näin. Ei tarvi olla. 26. päivä 5. Ei oo mitään silloin. Ei vai? Ei. Kisa on peruttu. Kisa on peruttu? Joo, ei oo silloin mitään. Sä tiedät, että silloin joku kisa. Oli. Hyvä lähteä suoraan sit Himokselle. Niin, just näin. 27.5. 26.-28. Me ollaan 27.5. Himokselle. Mulla on 26. päivä mun tytön synttärit. Ei se haittaa mitään. Ota mukaan, sinne ei kyllä ole lapsi. Ei, se on K18. Joo. Se on K18 tapahtuma. Joo. Mä vielä vähän tosta pitää ehkä. Toivottavasti ehkä vähän leikkaa. Ei tarvi leikkaa, ei tarvi. Ei mitään leikata. Mutta joo, 26. päivä on semmoinen routeri. Joo, lähdetään Helsingistä ja päädytään johonkin päin Suomeen. Joo, katsotaan päästäänkö osallistumaan. En lupaa vielä mitään. Tuut lähtöpaikalle. Niin. Joo. Tuut lähtöpaikalle. Sen pystyy kyllä. Perjantaina joo. Eihän sulla töitä, kun sä oot yrittäjä, niin eihän sulla ole mitään. Ei mullakaan ole mitään töitä silloin. Siis mä tiedän sen. Ei ole töitä silloin. Aivan, totta. Kyllä. Mutta ei tässä. Ei ole enää pitkä matka messuille, että... Good working ja sillä lailla. Jere sanoi, että se puolen yö aikaa käy jo. Mitä sä oot mennyt lupaan? Sano, puolen yö aikaa käy. Sen takia mä tulin tänne. Okay. Ei mitään, Jere, Ala duo. Hei, kiva kun tulit käymään. Joo, ei mitään, kiva tulla.